Asu soikoon! Nyt lähtee! Oikein hyvää päivää taas sinne ruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa uuden unboxaus-videon pariin. Tällä kertaa meillä on täällä kaksi kappaletta emolevyjä. Nämä ovat nyt tämän uuden AMD Ryzenin kolmannen sukupolven tai sukupolvelle sopivat emolevyt ja vedetään ne ulos paketista ja katsotaan hieman ominaisuuksia. Ja aloitetaan tuosta pienemmästä. Eli kyseessä on Asuksen Prime X570 Pro emolevy. Ja ensi alkuun täällä on itse emolevy. Hieman pahvia. Ensimmäiseksi saamme käsimme Quick Start Guidein, eli pikaoppaan. Seuraavaksi Safety Information, eli jonkinnäköiset turvallisuusohjeistukset. Käyttöopas vihkonen, missä löytyy sitten nämä tarkemmat ohjeistukset tämän emolevyn käyttöönottoon. Yksi kappale kuponkeja. Tämä kuponki on Cablemodin alennuskuponki, 20% alennusta Cablemodin tuotteista. Saa sitten hieman RGB-nauhaa. Ajuri CD. Seuraavaksi tämä pieni kikkare, mihin voi sitten liittää virtanapit ja kovalevyn ledit ja virtaledit sun muut kotelossa olevat namiskat ja muut piuhat, ja tämän kanssa on sitten helpompi lykätä ne sinne emolevyyn kiinni, kun alkaa erikseen näitä johtoja pistämään kiinni suoraan sinne emolevyyn. 100 kaapeleita, 2 kappaletta. RGB-johdoille oma piuhansa, eli saa kytkettyä tuon RGB-porttiin tuonne emolevyyn. Pari kappaletta näitä ruuveja ja ruuvikantoja, joilla voi pistää sitten M2 kovalevyn kiinni koneeseen. Siinä oli laatikon sisältö. Ja pyöritelläänpäs hieman tätä itse emolevyä. Siinä nyt sitten pällisteltävänä tämä kyseinen emolevy. Eli kuten tuossa aikaisemmin mainitsikin, niin tämä on nyt tosiaan tälle Ryzenin kolmannelle sukupolvelle sopiva emolevy. Ja kun tästä nyt tätä katselemme, niin jos ajatellaan tätä ulkoasua, mikä nykyään alkaa olemaan emolevyissä myös kohtuu tärkeää, kun monessa kotelossa pukkaa olemaan tuota lasikylkeä, niin tämä on tämmöinen mustan puhuva, musta emolevy, missä on tuollaisia valkoisia viivoja yksityiskohtana, ja lisäksi sitten täällä on tällainen, peitetään nämä liittimien takaosa tällaisella koristemuovilla. Täältä löytyy tällaista harjatun alumiinin näköistä tuota jäähdytysrivastoa, siiliä. Ja täältä alhaalta löytyy sitten M2 jäähdytyssiili samalla teemalla. Ja sitten täältä löytyy vielä valkoisen kuoren alta tuuletin. Ja kyllä täältä löytyy tuuletin, sillä tällä hetkellä tuo virran syöttö rupeaa olemaan sen verran tuhtia tavaraa, ja tämä piirisarja syö sen verran virtaa, mikä sitten tietenkin tuottaa enemmän lämpöä, jotenka tarvitsee nyt sitten hieman jäähdytellä tehokkaammin tuota piirisarjaa. Piirisarja, niin sen takia näistä emolevyistä tulee löytymään tämä piirisarjan tuuletin. Muistipaikkoja on 4 kappaletta. Muita uudistuksia: PCI Express-slotit ovat nykyään sitten numeroa 4, eli versio 4, PCI Express 4. Näitä portteja löytyy tästä 3 kappaletta, näitä 16 slotteja, ja 3 kappaletta sitten PCI Express yksinkertaisia portteja. Liittimet ovat täällä päässä, ja täältä kun rupeamme näitä tutkiskelemaan, niin tai siis liitännät. 2 kappaletta USB-3 portteja, vanha kunnon PS2 liitäntä, HDMI DisplayPort, Type-C. Seuraavaksi täällä on 5 kappaletta SS-USB portteja. Sitten on tuo LAN-paikka sekä äänikortin ääniliitännät siinä seuraavaksi. 6 kappaletta, 100 paikkoja. M2 kovalevypaikkoja on 2 kappaletta, toinen tässä näkyvillä ja toinen tämän jäähdytyssiilihärpäkkeen alla. Ja kun tuossa aikaisemmin oli puhetta noista Cablemodin RGB-ledinauhoista, niin tästä emolevistakin löytyy sitten muutama ledielementti. Täältä löytyy yksi kappale tuolta ja toinen täältä tuulettimen
tuulettimen luota, eli sielläkin sitten saa tätä väriloistoa tänne itse emolevyyn. Mutta nyt käymme tuon seuraavan emolevyn kimppuun. Siitä Asuksen Rock Crosshair 8 Hero. Hieman järeämpi emolevy verrattuna tuohon äskeiseen. Otetaan sieltä ensimmäiseksi itse emolevy, kun sen tästä nyt koitan jotenkin siististi saada pois. Ja täältä löytyy seuraavaa. ROG lasin alunen. Ajuri CD. Safety information, eli kuten tuossa aikaisemmin mainittiin, niin turvallisuusohje. Kiitos kirje. Kiitos Lärpäke, mikä kiittää, että olet hankkinut tällaisen ROG Republic of Gamers tuotteen. Alennuskuponki tuonne Cablemodiin. Kauppahan. Pikaopas. Aimokasa tarroja. Tarroja, mitä voi sitten liimailla tuonne koneen kylkeen. Ja näin mä täällä pystyy pistämään tuohon emolevyn patterin päälle myös tuon ROG-logon. Ja lisäksi täällä on ROG kaapelitarrat, jolla voi sitten laittaa tunnistetarrat kaapeleihin, tietää mikä kaapeli on mikäkin. Ja täällä löytyy myös tuohon tuulettimen päälle tarra. User guide, eli manuaali, missä sitten taas nuo tarkemmat ohjeistukset. Seuraavaksi tällainen form lomake, jonka avulla voi tietyissä valituissa maissa niin emolevyysi tullaan hakemaan ilmeisestikin. To eligible for pickup and return, eli tämän mukaan, jos nyt ymmärsin oikein, niin emolevy haetaan ja palautetaan suoraan sinulle. Sitten on pahvia. RGB, nauhalle tarkoitettu johto, että saadaan kytkettyä se emolevyyn. 4 kappaletta 100 kaapeleita. M2-kovalevyn ruuvit. Toinen RGB LED-johto. Sekä sitten tämä pinninappula, millä saa nuo kotelon johdot helpommin kiinnitettyä tuonne emolevyyn. Ja se olikin sitten siinä. Seuraavaksi itse emolevyn kimppuun. Tämä on huomattavasti järeämpi kuin tuo aikaisempi levy, mitä tutkiskeltiin. Tässä on jo painoakin melko paljon. Sama mustanpuhuva ulkoasu, siis itse tässä piirilevyssä, mutta nämä koristemuovit ovat tässä sitten mustat. Täältä löytyy tämä sama noiden porttien takaosat peittävä. Täältä löytyy myös täältä vasemmasta alareunasta tällainen pieni muovi. Ja tämä M2-jäähdytyssiili ja piirisarjan tuulettimen tämä alue tässä on huomattavasti aikaisempaa emolevyä suurempi. Ja kuten tässäkin, kuten tuossa mainittiin, niin näissä tulee olemaan tämä piirisarjan tuuletin. Ja sieltä se löytyy myös tästäkin. Tuohon voi tietenkin laittaa sitten sen tarran, mitä tuolla paketissa oli mukana. Ja kun katsomme läpi nämä portit täältä emolevyn takaa. Ja ensimmäisenä täältä löytyy BIOSin flashback-nappi. Ja tätä painamalla voi päivittää tuon BIOSin USB-tikulla, vaikka prosessori ei olisi kiinni. Sitten on Clear CMOS, eli saa clearattua tuon CMOSin siitä. USB-paikkoja on melkoinen kasa, siinä on 4, 8, 10, 11 USB-paikkaa plus Type-C USB-portti, joten USB-laitteita saa aimo kasaan tähän kiinni. 2 kappaletta LAN-portteja, eli siis verkkokortin paikkoja sekä sitten äänen ulos- ja sisääntuloportit. Muistikammoille 4 paikkaa, M2-paikkoja 2 kappaletta ja tietenkin emolevyssä on myös RGB-ledejä. Täällä on tämän suojamuovin alla, tuossa näkyykin tuollainen Hero-teksti ja toinen on sitten tämä Republic of Gamers-logo täällä tuulettimen alapuolella. Lisäksi täällä löytyy oikeasta vasemmasta yläkulmasta tällainen numeronäyttö, jos tarvitsee diagnosoida, niin tuolta saa sitten lukemaan, millä etsiä, mitä vikakoodia etsiä. Virtanappi saa käynnistettyä näppärästi, jos ei ole kotelon virtajohdoista kiinni. Alapuolella on resetti. Lisäksi täällä alareunassa on tuo slow boot-kytkin,
siitä saa tarvittaessa tuommoisen hitaamman buuttauksen päälle, jos on hieman noita ylikerlotusasetuksia menty säätelemään. Lisäksi on Safe Boot ja Retri Button täällä alhaalla auttamassa näihin ylikerlotusongelmiin. Sellainen emolevy oli tämä Crosshair 8 Hero. Sellaiset emolevyt olivat Prime X570 Pro sekä Rock Crosshair 8 Hero. Me palaamme ensi kerralla taas jonkun muun videon parissa, joten se on ensi kertaan. Morjesta!